start. Puoli minuuttia lähtöön, hyvät naiset ja herrat. Se är mindre än en halv minut till start och starter. Lähettäjänä toimii Alexander Stubb ja siihen kun lähtölaukaus pamahtaa on juuri tässä vaiheessa 15 sekuntia. 15 seconds to the start, 15 sekunder. 5, 6. Ja niin, ei muuta kuin ohoi, oikein hyvää juoksua, oikein hyvää matkaa teille päin kaikille. Nauttikaa, viihtykää ja muistakaa juoda tarpeeksi tuolla reitin varrella. Se on erittäin tärkeä asia. Ladies and gentlemen, we wish you a nice stay in Helsinki and we hope you enjoy the marathon. We hope you have a nice afternoon. Ciao anche a tutti italiani! Benvenuto! Ciao! Ja tässä sitten myöskin Osmo Tuorilalle onnittelut. Täyttää tänään 79 vuotta. On täällä mukana järjestelmähommissa. Ja sitten ei muuta kuin käsiä pystyyn, olkaa iloisia. Jee, juuri näin. Hyvää juoksua, onnea matkaan. Have a nice day. We wish you enjoy this day here. Eikös niin, että kyllä on kiva katsella, kun ihmiset urheilee? On todella kiva katsella. Ei tekisi ollenkaan mieli olla mukana. Ei ollenkaan. Tuo 4 tunnin porukka on tosi hyvä. Tosi hyvä porukka. Hyvä nelosen. Hyvä näin. Joten teilläkin mukavaa vauhdinjakoa. 4 tunnin jänikset ovat tuossa ja he auttavat teitä tuollaiseen sopivaan juoksuun. Ja nähdään sitten stadionilla, eikö vain? Ei muuta kuin käsiä pystyyn, jees, juuri näin. Täällä on ihmisiä. Nuoria ja vielä nuorempia. Eihän muita olekaan. Pelkästään nuoria. Kyllä näin. Te olette kaikki niin ihanan iloisen näköisiä. Mä toivon, että te olette yhtä iloisia kun tulette maaliin. Ja silloin nimenomaan on syytä ollakin. Jag hoppas ni kommer att njuta av denna dag. Det är precis som det ska vara när det handlar om idrott. Mycket folk, glada människor, friska människor och det ser bara härligt ut. Se on helt fantastiskt ut. Lycka till 4.30 on onnea 4.30. Onnistuu. Niin siis sehän on ihan varma homma, ei muuta kuin menoksi. Ja täältä tulee sitten lisää näitä 4.30 juoksijoita. Ja 4.30 se on ihan kova homma. Se on todella kova aika. Todella kova aika, että jos siihen pääsee, niin kuuluu äärettömän harva elitti. Ja sitten tulee 5 tunnin porukka, 5 tunnin juoksijat, kättä pystyyn! Jee, juuri näin! Vitoset on voittajia. Ja täältä tulee sitten 5.30 juoksijat. Onnea matkaan! Oikeastaan tää on niinku myöskin tätä eliittiä. Se on eliittiä. Muistakaa, Lehtisaari on tosi kiva paikka. Sekä sinne päin mennessä että takaisin. Onnea matkaan teille kaikille. We wish you a nice and good run here in Helsinki.